ready for the manual safety demonstration. Tervetuloa Roomaan. Näin joulukuussa täällä oli ihanan aurinkoinen kevätsää, joten kaupungin kiertely kävellen oli todella mieluista. Ensimmäisen matkapäivänä me suunnittiin tuonne Kolosseumille, mikä sijaitsikin aivan meidän hotellin lähettyvillä. Kolosseum on semmoinen Rooman symboli ja maailman suurin amfiteatteri pääski kiertämään eri kerroksissa ja aivan omaan tahtiin. Tähän aikaan vuodesta ruuhkaakaan ei juurikaan ollut ja noin 10 minuutin lippu- ja jonottelun jälkeen päästiin heti sisään. Kolosseumin vieressä sijaitsee Forum Romanum, mihin pääsee sisälle sitten tällä samalla lipulla. Tämähän oli siis valtavan kokoinen alue ja toimi silloin muinaisen Rooman valtakunnan keskuksena. Täällä on taas uusi päivä, lähdetty liikkeelle ja näin aamutuimaan huomasin, että mä oon hukannut mun aurinkolasit johonkin. Ja nyt kun täällä ihanasti paistaa aurinko, niin saa nähdä kuinka siristeleviä kuvia tulee meikäläisistä. Toisena reissupäivänä me kierrättiinkin lisää nähtävyyksiä. Rooma on mun mielestä semmonen ulkoilmamuseo ja niitä nähtävyyksiä tulee eteen aina parin korttelin päästä. Sä voit kertoa matkavideolle, mikä nää on. Nää on espanjalaiset porsaat. Pantheonin pyöreä ja aukinainen kupoli on maailmankuulu. Kupoli halkaisia on yli 43 metriä ja se on maailman suurin raudoittamattomasta betonista rakennettu kupoli. Tätä kirkkoa pidetään semmoisena valtionjohtajien ja suurmiesten hautapaikkana. Nyt me ollaan tullut tänne Vatikaanin alueelle ja ollaan menossa Pietarin kirkkoon. Ei tarvinnut tuossa jonotella kuin parisenkymmentä minuuttia turvatarkastukseen. Täällä pääsee myös siis tänne kupoliin. Tonne ylös. Me mennään nyt sinne. Elikkä siis tänne muuten ei maksa mitään sisään, mutta jos haluaa tänne kupoliin tulla, niin se on 8 €, jos menee portaille ja 10 hissillä. Tää on ahdas meininki. Me ollaan siis nyt niinku ihan täällä kupoli ylhäällä. Tuolla on toi kirkon alakerta, missä noi ihmiset kävelee. Niin vaikka otti hissilipun, niin silti joutuu 300 porrasta vetelee täällä menee. Pieni oviaukko. Vähän on ahdasta. Täällä ei ole tilaa kaiteelle täällä tai köysi.
onhan tää Rooma vaan niin hieno. Upeita nähtävyyksiä, historiaa ja hyvää ruokaa tietty. Oli kyllä kiva huomata, että tänne voi tosiaan matkustaa myös näin joulukuussa ja uskoisin, että ihmisiäkin oli vähemmän, mitä ehkä sitten keväällä ja kesällä.